vähän niin sekoittaa pakkaa, että tekisi rinnakkaisluokkia, tekisi semmoisia yhdessä ja vanhemmat oppilaat tekisi nuorempien kanssa. No sellaista toiminnallisuuden lisäämistä tunneilla ja että opettajat hyväksyisivät sen, että oppilaat lähtis tekemään sitä hommaa, viemään eteenpäin sitä liikunnallisuutta tunneille. No joo, ja sitten että kun yleensä tunneilla vaan istutaan, niin sitten se on paljon kivempaa, jos on jotain toiminnallisuutta, niin se on oikeastaan meidän se aihe. Että ei kiusattaisi niin paljon niin silleen, että olisi enemmän ystäviä koko koulussa. Välitunneilla ollaan lisätty niin kuin jotain leikkejä, joku on perustanut, tai sitten on sisävälkkiä ja erilaisia toimintoja. Sitten on ollut, niin kuin, että niin kuin tunnin välissä ollaan saatu pidettyä semmoinen jumppatauko, että ei ole liian vähän liikkuvuutta, että ei pelkästään istuta. Me ajateltiin, että olisi kivempi, jos koulussa olisi valinnaisaineita. Meillä on tällainen hieno ryhmä ja me ollaan ideoitu toiminnallisuus koulussa otsikolla. Eli että koulusta vähän niin kuin poistuisi kirjat ja enemmän niin kuin opiskeltaisiin tekemällä kuin lukemalla. Siis alakoulussa, että olisi esimerkiksi kieliä ja kotsaa. Pitäisi vähän parantaa niitä. Meilläkin on hirveän tylsä luokka, että me istutaan vaan riveissä ja opettaja istuu siellä laidassa ja selittää meille kaikkea. Niin olisi kiva saada vähän esimerkiksi jotain väriä seinille tai tauluja tai tällaista. Leikkejä olisi enemmän, retkiä olisi enemmän lähiympäristöön. Luokkaretkiä, että tulisi parempia ja enemmän luokkaretkiä. Että nyt on ollut luokkaretket aika tylsiä ja aika pieniä, että nyt tulisi vähän isompia ja parempia. Ajateltiin, että jos jotain jumppapalloja ja sitten säkkituoleja ja naulakoita repuille ja kaikkea sellaista. Ja sitten jos joku ei vaikka tottelisi tai menisi riehumiseksi, niin jotain sermejä vaikka silleen sitten, että ja sitten, että jos vaikka ne pomppupallot tulisikin, niin olisi ihan kiva saada silleen, että jos rupesi riehumaan, niin pistettäisiin ne pulpetit jonnekin varastoon vaikka säilöön, ja sitten jos ei osaa käyttäytyä, niin annetaan rangaistukseksi pulpetti vaikka kuukaudeksi takaisin.